lähetimme toimittajamme selvittämään, millainen peli AMV on. AMV:n kehitystyö alkoi 90-luvun lopulla ja sitä on testattu tähän mennessä Euroopan lisäksi muun muassa Brasilian vuoristossa, Etelä-Afrikan savanneilla, Kuwaitin hehkuvilla hiekka-aavikoilla ja Malesian viidakoissa. AMV:tä voidaan panssaroida jopa 30 mm konetykkiä vastaan. Patrialla ollaan myös ylpeitä AMV:n uudesta miinasuojauksesta, joka on kilpailijoihin nähden omaa luokkaansa. Suojaus varjelee jopa monille rakkaita armeijamuistoja tuovalta 10 kilon telamiinalta. Miinasuoja on erityisen tärkeä esimerkiksi rauhanturvatehtävissä, joissa AMV:n kaltaiset panssaroidut ajoneuvot ovat elintärkeitä. Itsessään vaunua ei tarvitse modifioida eri maiden keliolosuhteita varten, vaan se on otettu toimimaan +50 ja -45 asteen välissä ilman mitään muutoksia. AMV:n kaikki 8 pyörää vetävät ja 2 etumaista akselia kääntyvät. Noin 11 metrin kääntösäde on koko nähden pieni ja voidaan tarvittaessa puolittaa kääntöjarrun avulla. Käännettäessä kääntöjarrulla vaunun toisen puolen renkaat lukittuvat ja vaunu kääntyy pienessä tilassa panssarivaunun tavoin. Painoltaan AMV ei ole mikään keijukainen. Panssarointi ja ronskimpaan käyttöön tehdyt osat nostavat massan vähintään 16 000 kiloon. Erilaiset asejärjestelmät ja varusteet saattavat kuitenkin nostaa AMV:n painon 26 000 kiloon asti. AMV:tä liikuttaa Scanian valmistama 12-litrainen 6-sylinterinen turbodieselmoottori. Huippunopeutta AMV saavuttaa reilut 100 km tunnissa, 0-50 km taittuu 14 sekunnissa ja 0-80 km tunnissa 38 sekunnissa. Perinteisiä jousia ja iskunvaimentimia ei AMV:n alustasta löydy, vaan jousituksesta pitää huolen hydropneumaattinen jousitusjärjestelmä. Kaikki pyörät ovat myös erillisjousitetut. Järjestelmän hienoutena on korkeussäädettävyyden lisäksi mahdollisuus säätää jousitusta kuorman mukaan. Pysähtymisestä pitää huolen hydraulikäyttöiset ABS:n ohjaamat levyjarrut jokaisessa pyörässä. Matka ei myöskään katkea rengasrikon sattuessa, nimittäin niissä on turvatäyte, joka mahdollistaa matkan jatkamisen myös puhjenneella renkaalla. ESP:tä tai turvatyynejä ei kuitenkaan vielä valitettavasti löydy AMV:n lisävarusten listalta. AMV on helppo ajaa, ei muuta kuin vaihteisto D-asentoa ja kaasua. Jalkatilasta löytyy muiden automaattivaihteisten tavoin vain 2 poljinta, kaasu ja jarru. Maantieliikenteessä ajetaan marssituulilasin kautta, jolloin kuljettajan luukku on osittain auki ja näkyvyys on hyvä. Istumakorkeus säätyy sähköllä, jolloin ajoneuvoa voidaan tarvittaessa ajaa myös matalammalta luukku kiinni prisman kautta. Kuulosuojaimia ei myöskään tarvitse ja keskusteleminen onnistuu normaalilla äänellä. Vaikka AMV onkin suorastaan riemastattoman hauska ajaa, ei sitäkään jaksa ikuisesti ilman hyvää MP3-soittimella varustettua 4-piste-audiojärjestelmää. AMV:n kokoinen möhkäle rautaa ei liiku pelkällä pyhällä hengellä. Maantiellä ajaessa nielee 500 hevosvoimainen diesel noin 50 litraa satasella. 50 litran keskikulutus vaatii kuitenkin kuskilta sivistynyttä ja siistiä ajoa, sillä jos maasto on paha ja kiire on kova, ei 200 litran kulutuskaan ole mahdottomuus. Ihan joka pojan lelu AMV ei kuitenkaan ole. Yhden AMV:n hinnalla saa suuren asunnon Helsingin keskustasta.